مره Mä oon ja tässä tulee nopeasti muutama sananen siitä, kuinka häikäilemättömästi ammattiyhdistysliike yrittää kahmia Suomessa valtaa. Ja tämä video liittyy tietysti tämän päiväisen auto- ja kuljetusalan työntekijäliitto AKT äh, aloittamaan lakkoon. He menee vuorokaudeksi lakkoon, pysäyttää Suomen viennin ja, ja tuota, kaikki Suomen satamat tukitoimena teollisuusliiton ja, ja Keitele äh, välisessä riidassa. Ja alleviivaan nyt tässä heti alu, aluksi, että AKT Siis ei liity tähän teollisuusliittoon tai Keitele Groupin työntekijöihin millään tavalla, vaan kyse on semmoisesta äh ammattiyhdistysliikkeen kirveestä tai, tai semmoista poliisista, joka aina pistetään asialle silloin, kun muiden liittojen omat muskelit ei, ei enää meinaa riittää. Ja nimenomaan tässä tapauksessa on kyse siitä, että teollisuusliiton muskelit ei riitä. Keitele Groupin työntekijöistä muistaakseni noin kolmasosa tai vähän alle edes kuuluu teollisuusliittoon. Ja nyt kun metsäteollisuuden yleissitoivat työehtosopimukset lakkaa olemasta ja metsäteollisuus haluaa siirtyä lähemmäs paikallista sopimista, niin Teollisuusliitto yrittää siis näillä painostustoimilla vangella painostaa Keitele Groupin antamaan sopimusvallan nimenomaan teollisuusliitolle. Eli alle kolmasosa, alle kolmasosa Keitele Groupin työntekijöistä kuuluu teollisuusliittoon, mutta teollisuusliitto yrittää nyt kahmasta sopimusvallan niin, että se, se koskisi se sopiminen kaikkia Keitele Groupin työntekijöitä. Siis huolimatta siitä, että iso osa Keitele Groupin työntekijöistä ei edes halua kuulua teollisuusliittoon syistä, jo, joista yksi varmaankin on se, että Keitele Group on, on, toimitusjohtaja Ilkka Kylävainion on mukaan, joka vuosi tarjonnut parempia palkkaehtoja omille työntekijöilleen kuin teollisuusliitto. Eli... Jälleen kerran, kyse ei ole duunareiden edun ajamisesta, yritysten edun ajamisesta, Suomen edun ajamisesta, vaan Teollisuusliiton ja, ja ammattiliittopamppujen omista valtapyrkimyksistä, häikäilemättömästä valtapelistä, jonka maksajina tulee sitten loppujen lopuksi olemaan duunarit, jotka käsketään lakkoon tai jotka menettää mahdollisesti Työnsä, koska maariski ja, ja tuota, investointiriski Suomeen kasvaa ja jossain vaiheessa, kun investoinnit ää, tuotta, vähenee, niin, niin yrityksiä joudutaan ajamaan alas. Ää, kyse ei ole ty työntekijöiden tai, tai minkään tämmöisen hyvän sopimisen kulttuurin edistämisestä, vaan kyse on käytännössä tämmöisestä mafiamaisesta pakkovallasta, jossa, jossa niinkö uhataan muita ihmisiä, jotta, jotta tämä niin sanottu sopimuskumppani sitten taipuisi, taipuisi tuolta paineen alla. Ja Suomen lain mukaan tämmöinen menettelytapa on myöskin laiton. Helsingin käräjäoikeus asetti uh, ammattiliitolle tai AKTlle uhkasakon uh, aikaisemmin, miljoona euro uhkasakon, jos, jos tuota AKT ei lopeta näitä Keitele Groupiin uh, kohistuvia painostustoimia Tuolla satamissa ja AKT sitten vastasi sillä, että se laajensi nämä saartotoimet ihan kokonaisvaltaiseksi. Lakoksi. Ja niin kuin mä sanoin, AKT on käytetty täällä ammattiyhdistyspiireissä ja ammattiliittopamppujen toimesta tämmöisenä vasarana ja kentän poliisina, koska sillä on niin hirvittävä poliittinen vaikutus, kun vientiteollisuus esimerkiksi pysäytetään. Ja, ja tuota, jonnet ei muista, mutta esimerkiksi vuonna 2014 niin AKT pysäytti koko Suomen viennin satamissa sen takia, että joku nimetön venäläisen laivan työntekijä oli mukaan uhkaillut satamassa sen sataman tai ahtajien pääluottamusmiestä. Näitä uhkauksia ei koskaan osoitettu tote, todeksi, mutta näin kuitenkin tehtiin ja, ja, päästiin vähän näyttämään, että näin paljon meillä on valtaa. Lasku jälleen veronmaksajille, muistaakseni kymmeniä tai satoja miljoonia euroja, lasku duunareille iso, työnantajille iso ja niin edespäin ja yhden ihmisen egon pönkittämisen takia. No vuonna 2019 ahtajat meni tukilakkoon, kun posti- ja logistiikkaalan alan unioni PAU aloitti työta, työtaistelunsa ja, ja tuota, jälleen kerran sama homma. Valtava haitta niin postin työntekijöille kuin, kuin tuota, tavallisille ihmisille, veronmaksajille, yhteiskunnalle, työnantajille niin edespäin. Ainoat ihmiset, jotka millään tavalla pysyy, tai millä pysyy pääpinnalla, oli käytännössä ammattiyhdistysliikkeen patronat. Ja näihin käy joka, joka ikinen kerta. Ei ammattiyhdistysliikkeen johtajilla ole mitään riskiä käske käskiessään työntekijöitä lakkoon. Duunarit kyllä menettää palkkaa, duunarit saattaa menettää työpaikan, yritykset saattaa kaatua, äh, yhteiskunta saattaa menettää verotuloja ja, ja hyvinvointia ja kaikkea muuta, mutta ammattiyhdistysliikkeen kampaviinerikenraalit, niille palkka juoksee, vaikka he tekis mitä. Vaikka kuinka moni duunari joutuisi työttömäksi, niin, äh, niin tota, siellä saunaosastolla, samppanien virtaa ja, ja kabineteissa äh, suhmurojaan entistä kovemmin ja entistä enemmän. Ja, ja ikävä tosiasia on se, että työntekijä ei voi voittaa maksamalla näille nykyisille ammattiliitoille ja tämmöisellä asenteella toimiville ammattiliitoille jäsenmaksua, vaan myös ahtauspuolella satamissa automaatio tulee ja pelastaa yhteiskunnan näiltä ay despoteilta Esimerkiksi Rotterdamissa rakennetaan maailman suurinta automatisoitua satamaa ja se alkaa tämän vuosikymmenen loppupuolella viimeistään rullata tässä Homma siellä, ja silloin ahtaajat saa kenkää ja, ja tuota, sellaisille ihmisille, jotka on valmiita kouluttautua, valmiita mukautua uuden ajan ä, työhön ja, ja työehtosopimuksiin ja, ja työn vaatimuksiin, niin heille sitten duunia riittää. Mutta e, oletettavasti esimerkiksi teollisuusliitto tai AKT ei tule tämmöisiä mukautumiskykyisiä uuden ajan työntekijöitä, työntekijöitä edustamaan. Mut, Siinä, siinä ne muutamat sanaset, mitä mä oon tästä mieltä. Totta kai olisi aivan ilmiselvää, että, että Suomen hallituksen pitäisi reagoida tähän muuttamalla lakeja niin, että, että tämmöisistä ää, laittomista tukitoimista tai tukilakoista niin tulisi paljon isommat uhkasakot tai isommat ää, tuota, menetykset liitoille ja samalla poliittiset lakot pitäisi kieltää lailla, koska on aivan, aivan kohtuutonta, että koko yhteiskunta kärsii siitä, että, että nämä muutamat ihmiset pönkittää, nämä muutamat ammattiyhdistysliikepamput pönkittää omaa egoaan ja edistää omaa vallanhimoaan ja valtapyrkimyksiään koko Suomen ja kaikkien suomalaisten kustannuksella. Mutta sen pidemmittä puhetta, täältä tähän me palataan ensi kerralla asiaan. Tomorrow.